Tervetuloa kanavalle ja meillä on taas tässä yllätyskeskustelu, eli vakipuheenaihe Putin ja terrori-iskut ja sen sellaista ja sitten mulla on täällä keskustelemassa ja kiperiä kysymyksiä esittämässä Petteri Kallonen. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Niin, terve, terve keskustelemassa tässä näin istuskelen. Mä voisin rupea syömään tota mun välipala ja antaa sun puhua, mutta joo, tää nyt ollaan ja voin tässä jotain ymmärtää, mitä puhut. Joo, tässä moni on mulle sanonut, että hyvä, kun tulee tämmöisiä yhteenvetoja ja muita semmoisia, mutta se hieno homma on, että kun sä esität niitä kiperiä kysymyksiä, niin se auttaa aika paljon. Lähdetään siitä liikkeelle, että mitä kaikkea sä tiedät tästä Moskovan terroristi-iskusta. No aika lailla varmaan sitä, mitä uutisissa ollaan sanottu, että kyllä mä tiedän, mitä on tapahtunut, mistä on ollut kyse ja tekijät saatu kiinni, mistä ne on, ne tekijät kotosi ja näin poispäin. Että kyllä mä nämä jutut tiedän, mut mä veikkaan, että monella ihmisellä on oma teoriansa tähän ja ehkä jopa salaliittoteorioitakin olemassa ja mä veikkaan, että sulla on samanlainen. Joo, kyllä, kyllä. Itse asiassa Putinhan syyttää Ukrainaa siitä nyt tänään. Ensimmäisen kerran sanoi, että ISIS voisi olla siinä niin kuin taustalla, mutta tässä on niin paljon semmoisia hulluja kuvioita lähtien siitä, että nämä neljä saatiin kiinni niin äkkiä. Siihen liittyy selkeästi se, että siinä on FSB takana. Ne saatiin kiinni jossain lähellä Ukrainan rajaa mukamas. Se on huijausta ihan selkeästi. Niitä kohdeltiin aika kaltoon ja kaikkea muuta semmoista, mutta paljon naurettavuuksia. Mun mielestä siinä ei ole mitään väärää, että niitä kohdeltiin kaltoin. No joo, en mä tiedä, ei tuolla tavalla, ja varsinkin jos Putin tai FSB on ollut mukana siihen, niin mä oon kuullut semmoisiakin huhuja, että ne saatettaisiin lähettää takaisin sinne, sit kun ne on saanut sen elinkautisen vankeusrangaistuksen, niin sille pistetään rahat kouraan ja lähetetään takaisin sinne omaan emämaahansa ja hiljaisuudessa. Niin, no joo. Mutta Kyllä, siis kyllä on se. Se, että oikeasti Putin hyötyy tästä, niin hullua kuin se onkin, 139 tai jotain semmoista on kuollut nyt siinä ja varmaan lisääkin kuolee, kun on vakavasti haavoittunut ja niin poispäin. Mutta se, mikä tässä on surkeaa ja kurjaa, että Putin käyttää sitä kylmästi omien sotaponnisteluinsa eteen, ja siellä liikkuu kaikenlaisia juttuja, ja mitään tosiasiallista tietoa ei saada. En viitsi mennä yksityiskohtiin, miten rankasti ne käsitteli näitä kavereita, mutta en mä semmoista soisi muuta kuin pahimmille vihamiehille, eli Putinille, Peskoville ja Lavroville. Oletko muuten ikinä miettinyt silleen, että koetko sä turvalliseksi kehua Putinia täällä internetin maailmassa, että eikö sua pelota yhtään, että sä joudut tähtäimeen? Joo, mä oon niin pieni tekijä, että ei se vaikuta siihen. Tämä on ehkä tämmöinen puoliheitto vitsi, joo, mutta kyllä, jotkut vois olla sellaisia, että ei ne välttämättä uskaltaisi sanoa tämmöisiä asioita. Kyllä, kyllä, juu, totta se on, että ne on sen verran pöljiä, mutta mä oon niin pieni vaikuttaja sitten kaiken kaikkiaan siinä. Mulla on nyt tuolla netissä, tai siis näissä kommenteissa, niin joku yksi kahjo, joka on joko trolli tai sitten se on trolleita hakenut juttua, sen puheet on sekavia, sillä on suomalainen nimi siinä nimimerkissään en tiedä mistä on kysymys, mutta mä uhkasin, että jos hän vielä jatkaa noita hulluja juttujaan siellä mun videoiden kommentoinnissa, mä poistan joka ikisen hänen kommenttinsa kaikki. Mitä sieltä on tullut, koska mulla on varmaan mennyt tämmöinen ohi sitä. No se on niin sekavaa se hänen viestittelynsä ja kommentointinsa. Siinä liittyy, Stubb tulee siihen ja siitä tulee kaikkea ja sitten hän syyttelee sitä, että kaikessa takana niin, että Zelenski on paha ja niin edelleen. Hän ei koskaan, Okei.
Hän ei koskaan sano, että Putin on paha tai hyvä tai mitään tällaista. Hän varoo sitä viimeisen päälle sanomasta näin. Mutta hän viittaa kaiken maailman juttuihin ja sitten hän yhdistää siinä semmoisia, että välillä mä meinaan kysyä, että onkohan sun lääkitys kunnossa ja olet samalla tavalla kuin juovuksissa kuin Medvedev. Nämä on näitä. Mutta hei, sen mä palaan tuohon noin siihen pakoyritysjuttuun, eli sitä, mitä tapahtui, että saatiin niin äkkiä kiinni, niin ei todellakaan Venäjän FSB ole niin hyvä. Minkä takia nämä tyypit pääsi sinne sisälle isoiden aseiden kanssa, miten se on mahdollista. Toinen juttu, kun ne pakeni, niin mukamas sinne avautui tämmöinen käytävä Ukrainassa, ja sieltä olisi pitänyt mennä yli, niin tämä on niin kuin käsittämätöntä, että Putin meinaa, että oikeasti menee ensi heidän miinotettujen noiden alueiden läpi, jossa on sotavoimia 20-30 kilometrin matkalla, niin siitä pääsisi mukamas joku tavallisella henkilöautolla läpi. Ei ole mahdollista. Ukrainan puolella on miinotettuna myöskin. Ei ole mahdollista. Tämä on ihan käsittämätöntä. Sitä pääsi sitten Valko-Venäjän suurlähettiläs kertoi jo etukäteen, että se oli tulossa meidän yhteiselle rajallemme. Eli siellä on epäjohdonmukaisuuksia vaikka kuinka paljon, ja jopa Suomessa asiantuntijat ovat esittäneet, että koska tämä palvelee Putinia, niin Putin on oikeasti voinut sen järjestää. Hän pystyy järjestämään niin, että parisataa ihmistä kuolee ja hirveä määrä haavoittuu, niin hän pystyy sen kyllä junailemaan. Jännä meininki. On, joo, ja siis hänhän hakee siitä liikekannallepanoa, ei ole ihan pakko järjestää tämmöistä, mutta liikekannallepano on tulossa ja sitten uho näitä venäläisille, että nyt meidän täytyy kostaa tämä Ukrainalle ja muuta tämmöistä. Nyt puolet venäläisistä ei enää usko tähän, koska ne on niin epäuskottavia niiden lausunnot, niin kertakaikkisen epäuskottavia, että kyllä se jossain vaiheessa Putinin jutut kaatuu niin kuin omaan mahdottomuuteensa. Ja sitten se, hei, kuuliko sä siitä, että USAhan varotti heitä? Joo, sä sanoit mulle. Joo, niin. Niin ne sai varoituksen 7.3. tätä vuotta, että ISIS suunnittelee tai joku suunnittelee terroristi-iskua Moskovassa tai sen lähistöllä, ja se on konserttisali kyseessä. Ja kuuliko sitä, miten Putin noteras sen? En ole välttämättä tutkinut asiaa. Joo, eikä varmaan moni muukaan ole katsonut. Mä oon nyt seurannut tätä hyvinkin tiiviisti. Niin Putin sanoi, että tämä oli vaikuttamista Venäjän demokraattisiin vaaleihin. Tämä se. Ja lisäksi vielä se, että hän ei uskonut sitä niin, tässä on lännen vehkeilyjä ja muita semmoisia, että länsi on niin kuin jotenkin vaikuttanut. Ja kohta sieltä tulee varmaan Kremlistä, että tämä on lännen junailema juttu Ukrainan hyväksi. Joo, kyllä kaiken näköistä on. Että mä taisinkin sulle eilen puhelimessa sanoa, että se olisi hyvin mielenkiintoista katsoa, että mitä Venäjän paikallisuutisissa niin kuin joo, me puhuvat. Juteltiin siitä. Joo, se olisi aika jännä nähdä. En viitsi, en jaksa nyt, mulla on tässä sen verran paljon erilaisia juttuja menossa, niin en viitsi nyt lähteä niitä kaivelemaan, mutta kyllä me niitä saadaan selville ja kohta tulee sieltä sitäkin tietoa varmasti. Kyllä. Ja totta, se on ihme, että ei ole sullekaan tullut noita venäläisiä paljon kommentoimaan videoita. Ei ole tullut eikä trollejakaan. Trolleista mä oon aika suurin osan myöskin tuolla Twitterissä, mä en X-ää sano X-äksi, kun mä sanoin sitä Twitterissä, niin sielläkään ei ole ollut kommentteja. Välillä mä oon kysynyt yhdeltä tutulta venäläiseltä juttuja, mutta hän ei tietysti voi kommentoida kaikkiin siellä ja hän joutuu elämään semmoisen tasapainon siitä, että mitä hän oikeasti sanoo. Mutta hän tietää niin tämän Putinin systeemit ja hän tietää tämän Putinin sodan. Ja se, niin hei, muuten, niin tosiaan, muutama päivä sitten niin Paskov Peskovhan sanoi, että me ollaan siirrytty nyt sotaan.
Ja mä ajattelin, että hei, nyt Putinin pitää panna se vankilaan, koska ei sotasanaa saanut käyttää, mutta siitä on ilmeisesti tullut nyt sitten niiden vakitermi, että nyt ollaan sodassa eikä erikoisoperaatiossa enää. Voi voi, kyllä on hullu maailma. Mitä tapahtuu seuraavaksi? En tiedä, mutta nyt pahimmat arviot on sitä, en pelottele ketään ja en usko, että Putin lähtee hyökkäämään minnekään muualle lisäksi, mutta 2 vuoden sisään pahimmat epäilyt on siitä, että Putin tekee seuraavan liikkeen ja se liike voi olla esimerkiksi Baltia tai jotain vastaavaa ja voi olla, että se on Transnistria tai, eli siis Moldovan alue, jonka Putin on ottanut haltuunsa. Siellä Joo. Ukraina ja Moldovan välissä oleva alue, niin se on täysin mahdollista, että se hyökkää sinne oikeasti ja ottaa Moldovasta osan itselleen. Jännäks menee, mutta me voitaisiin vielä jatkaa tätä juttelua vaikka tämän päivän tai tänä iltana, kun tehdään yksi toinen video, koska tästä on varmaan semmoinen, mistä sun riittää tosi paljon puhuttavaa, ja mäkin voisin vaikka jossain vaiheessa vähän avaa sanallista arkkua ja kysellä sun mielipiteitä tiettyihin asioihin. Joo, me Ja voidaan, joo, vinkitetään tässä sen verran, että nämä videot varmaan linkitetään toisiinsa tavalla tai joo, toisella. Ja, tehdään mun mielestä silleen juuri. joo, kyllä tehdään tällä tavalla. Ja sitten meidän täytyy tietysti jossain vaiheessa ottaa sitten pikku video myöskin tästä yhteisestä ystävästäne Mr. Trumpista. Niin aivan joo, sitä ei ole itse asiassa olla tehtykään Ei videoa ole hänestä. vielä varsinaisesti tehty, että tässä on 2 pahaa siellä, eli molemmat on dementikkoja, täydellisiä dementikkoja, ja Biden vähän enemmän, mutta niin on Trumpkin. Mutta hei, kiitoksia kaikille, jotka on tänne asti katsonut, ja pistäkääpä kanavaa tilaukseen, ja pistäkääpä peukkua sinne, koska sitä kautta niin saadaan enemmän yleisöä ja enemmän näkyvyyttä tässä, ja siitä hyötyy kaikki. Eli Kyllä. tilausta päälle ja pitäkää Petterin nämä näytelmäjututkin mielessä. Joo, kesä lähestyy. Kesä lähestyy. Kiitos ja moi. Moro.